On kommenttipuheenvuorojen aika. Tuon Otto Ahoniemi on valitettavasti flunssainen ja häntä tuuraa täällä niin kuin lukiolaisten liitosta koulutuspoliittinen asiantuntija Anna-Kaisa Tikkinen. Janne Santala on vielä matkalla tänne. Juna-aikataulut tai junat eivät ehkä kainakulje aikataulussaan, mutta uskomme, että hän on tuossa vaiheessa, kun hänen puheenvuoronsa, kommenttipuheenvuoronsa aika on, niin on jo paikalla. Jos mietitään sitä, että mikä on se looginen kokonaisuus, millaisia keskusteluteemoja tämän ensimmäisen vaiheen ympärillä on käyty, niin en nosta nyt kaikkia tärkeimpiä, nostan niistä sellaisia, mitä minulle tulee päällimmäisenä mieleen. Teille itse kullekin niistä näkökulmista, mistä te tarkastelette asiaa, nousee varmaan ihan eri asiat. Tässä vaiheessa yksi iso oivallus oli niin kuin se, että nämä tekniset ratkaisut, joilla sähköisillä järjestelmillä opiskelijoita on valittu, on monelta osin vanhentuneita, vanhanaikaisia, toimintalogiikaltaan ei niin hyviä, eli tehdään uusi. Korvataan yli 20 järjestelmää, sähköistä järjestelmää yhdellä, joka toimii opiskelijavalinnoissa. Yhdistetään yliopistojen, ammattikorkeakoulujen, ja ammattikorkeakoululla oli useita järjestelmiä, sähköiset järjestelmät yhdeksi valintajärjestelmäksi. Mutta vielä tärkeämpi kuin tämä tekninen puoli, johon nyt meidän kaikki huomio tahtoo keskittyä, oli oikeastaan, että samanaikaisesti käynnistyi keskustelu ja nämä linkkiytyivät hyvin vahvasti toisiin, millaisilla rakenteilla sitä koulutusta järjestetään korkeakoulussa. Tämän valinnan näkökulmasta me puhuimme silloin niin kuin valintayksikköjen määrästä, valintayksiköistä, mutta siellä koulutuksen suunnittelun näkökulmasta puhuimme siitä, että millainen on se opiskeluoikeuden alue, jonka opiskelija saa korkeakoulussaan. Onko se kapeasti määrittynyt, kattaako se isomman alueen kuin yhden pääaineen tai yhden koulutusohjelman ja niin edelleen. Ja miten se koulutus jäsentyy sen korkeakouluuran aikana. Ja tähän tulee sitten ne kuvaukset, joita siellä niin kuin nettiversiossa opetushallituksen opintopolku.fi:ssä näkyy koulutuksesta. Sen maailman niin kuin uudistaminen, jossa kerrotaan siitä, mitä se korkeakoulutus on ja kuinka sinne valitaan. Ja siihen on liittynyt valtava työ korkeakouluissa, jossa korkeakoulut ovat uudistaneet omaa opetustaan ja niitä rakenteita ja niitä sisältöjä on menty sinne sisällöissä sinne lähemmäs osaamisperustaisia rakenteita, opetussuunnitelmia on uudistettu ja niin edelleen. Eli on niin kuin viety samalla sitä opetuksen kehittämistä eteenpäin. Eli kyse ei ole siis sen pelkän niin kuin erillisen teknisen järjestelmän uudistamisesta, vaan koko sen korkeakoulutuksen uudistamisesta. Tämä on yksi osa sitä uudistamista. Tuossa lounaan jälkeen meillä on mahdollisuus niin kuin mennä eteenpäin, eli kun tämä niin kuin siinä alkuperäisessä hallituksen esityksessä eduskunnalle opiskelijavalintojen uudistamiseksi todettiin, niin tämä on tarkoitus tehdä kaksivaiheisesti. Ja nyt siitä toisen vaiheen lainsäädännöstä Ilmari Hyvönen opetus- ja kulttuuriministeriöstä käyttää puheenvuoron, missä siinä mennään, ja sen jälkeen niin kuin siitä toteutuksesta, mitä se tarkoittaa näiden yhteisten käytäntöjen ja opintopolku.fi kannalta, että mitä sitten muuttuu vai muuttuuko mitään. Minkälaiset asiat sitten nousevat esiin. Siellähän tulee nyt se toinen iso puoli, että kun samalla tulee nämä kiintiöt pakolliseksi, niin millaisilla rakenteilla ratkaisulla opiskelija pystyy niin kuin vaihtamaan pääainetta tai miten sitä eri korkeakouluissa onkin rakennettu tai menemään yhdestä kandiohjelmasta toiseen korkeakouluun maisterivaiheen opiskelijaksi
tai siirtämään opiskeluoikeutensa korkeakoulusta A korkeakouluun B ja niin edelleen. Eli tällaiset käytännöt nousevat sitten niin kuin sen tekemisen keskiöön. Eli että se ei ole pelkästään tätä niin kuin ensimmäisen syklin sisääntulorakenteita, vaan se on myös niitä rakenteita, mitä tapahtuu sen korkeakoulutuksen aikana ja kuinka se pystytään ensinnäkin järkeistämään siten, että nämä opiskelijan reaaliset mahdollisuudet toteutuvat niissä puitteissa, kun korkeakoulut ne päättävät. Ja sitä keskustelua käydään sitten korkeakoulujen kesken, mikä siinä olisi hyvä ratkaisu, ja sitten se nousee sinne opintopolkufiin ikään kuin tietona siitä, että näin tällaiset rakenteet, tällaiset ajattelut, näin se tapahtuu. Sitten meillä on kahvi, ja kahvin jälkeen on kolmas erillinen kokonaisuus ohjelmassa, ja siinä erillisessä kokonaisuudessa me tullaan jälleen niin kuin uuteen ilmiöön, eli itse siihen niin kuin valintaan ja valinnan kehittämiseen, niihin näkökulmien, joilla sitä teknistä järjestelmää, joka luodaan, sitten käytetään, ja niitä rakenteita, joita korkeakouluopetuksessa on, hyödynnetään. Eli tullaan siihen oikeaan kysymykseen, että se toinen iso strateginen valinta ja asia oli tämä niin kuin valita oikeat henkilöt opiskelijoiksi. Siihen liittyy näitä yhteiskunnallisia näkökulmia, työurien pidentämistä nuorempana korkeakoulutukseen, second chance-mahdollisuudet, niin kuin että jos silloin ylioppilaskirjoituksen aikaan kaikki ei jostain syystä mennytkään putkeen, niin entä sitten, mitkä on ne mahdollisuudet, mitkä on nämä siirtymäkäytännöt ja niin edelleen. Mutta ennen kaikkea nyt tullaan kysymykseen, millä perusteilla ne opiskelijat valitaan. Millaisilla, mitkä tekijät vaikuttaa siihen, ketkä siitä suuresta hakeeukosta pääsevät opiskelijaksi. Ja siitä niin kun on eräitä tällaisia kehitysnäkymiä nostettu sinne iltapäivän kello 14-15.30 väliseen sessioon. Sinne on rakennettu 4 puheenvuoroa tämän kokonaisuuden kannalta. Ensimmäinen puheenvuoro tulee Helsingin yliopistosta, koulutuksen arviointikeskuksesta, erityisasiantuntija Sirkka Kupiainen. Ja hänen puheenvuoronsa teema on ylioppilastutkinnon arvosanojen hyödyntäminen korkeakoulujen opiskelijavalinnoissa. Ylioppilastutkintohan on uudistumassa, ja ylioppilastutkinnon arvosanat tulee huomattavasti enemmän vertailukelpoiseksi. Ne tulevat niin kuin helpommin hyödynnettäväksi opiskelijavalinnoissa. Ja kun se ylioppilastutkinto uudistuu, niin se avaa mielenkiintoisia näkökulmia niiden arvosanojen hyödyntämiseen. Ja kun ne mahdollisuudet on selvitetty ja tutkinto, niin sitten korkeakoulut miettivät asioita ja tekevät omat päätöksensä siitä, kuinka noita arvosanoja on viisasta käyttää valinnoissa. Korkeakouluthan päättävät opiskelijavalinnasta. Korkeakoulut päättävät valintaperusteista. Korkeakoulut päättävät valintatavoista. Ne ovat näissä asioissa autonomisia. Ja niin pitääkin olla, kun ajatellaan sitä, että se oli se toinen iso strateginen valintatehtävä, mikä korkeakoululla on. Miettiä ja päättää se, ketkä valitaan opiskelijoiksi. Toinen oli se henkilökunta. Ja siinä mielessä on mielenkiintoinen katsoa niitä mahdollisuuksia, joita tuo ylioppilastutkinnon uudistaminen avaa valintojen kehittämiselle. Toinen niin kuin hyvin mielenkiintoinen näkökulma on tämä mokkien maailma tai toisenlaisten tapojen käyttö. Tietyssä mielessä se on vähän sama maailma kuin meillä on ollut nämä avoimen yliopiston, avoimen ammattikorkeakoulun opintopolut,
joita kautta on tietyin edellytyksen tietty määrä henkilöitä voinut saada opiskeluoikeuden. Meillä on ollut myös tiettyjä kilpailuja, joiden kautta on opiskeluoikeus syntynyt korkeakoulutukseen ja niin edelleen. Ja nämä MOOCit avaa nyt uudenlaisen ikkunan siihen keskusteluun. Tässä on esillä se kehitys, mitä on tehty Helsingin yliopiston tietojen käsittelytieteen laitoksella, jossa huomattava määrä opiskelijoita on valittu tällaisen 9 opintopistettä käsittävän opintokokonaisuuden perusteella siinä menestymisen perusteella. Jo kymmeniä henkilöitä vuosittain. Avaako se uusia näkökulmia opiskelijavalintaan, avaako se näkökulmia tähän niin kuin toisen mahdollisuuden hyödyntämiseen, että jos se ylioppilastutkinto ei ollutkaan. Ja mikä on, miten tämä poikkeaa loogisesti siitä avoimen yliopiston, avoimen ammattikorkeakoulun rakenteista, vai poikkeako? On hyvin mielenkiintoinen asia, kokonaisuus tarkastella ja miettiä ikään kuin yhtenä väylänä opiskelijavalinnoiden toteutumisessa. Kolmas näkökulma on tämä ammattikorkeakoulujen rehtorineuvoston Arenen piirissä jo pitkään jatkunut yhteistyö, jossa Arene on omana työnään tuottanut niin kuin valintaperustesuositukset, joita ammattikorkeakoulut on hyvin pitkälti noudattaneet. Eli on alakohtaisella yhteistyöllä mietitty opiskelijavalintojen tapoja, rakenteita ja toteutuksia, ja sitä kautta on niin kuin pyritty löytämään niin kuin yhtenäisyyttä siihen ja ikään kuin selkeyttä sen nuoren kannalta myös siihen valintatapahtumaan. Ja on mielenkiintoinen kuulla, missä vaiheessa, millä ajatuksilla nyt jatkossa tämä opiskelijavalintaprojekti niin kuin aikoo niin kuin viedä näitä ajatuksia eteenpäin ja näitä niin kuin asioita valottaa tuon projektin vetäjä, rehtori Petteri Ikonen Kymenlaakson ammattikorkeakoulusta. Ja viimeisenä osuutena meillä on yliopistopuolelta esimerkki tällaisesta hyvästä niin kuin yhteistyöstä, joka on pitkään jatkunut, niin kuin tuossa todetaan otsikossa, 40 vuotta diplomi-insinööri- ja arkkitehtikoulutuksen yhteisvalintaa. Eli sitä korkeakoulujen keskinäistä yhteistyötä valintojen toteuttamiseksi, joka vähän erilaisella tavalla kuin tuolla ammattikorkeakoulun puolella, mutta jo pitkään jatkuneena niin kuin kehittämistyönä on toteutunut nimenomaan diplomi-insinööri- ja arkkitehtikoulutuksessa. Ja sen pohdinta, että miten tällaisen maailma asemoituu tässä tulevaisuuden valinnoissa ja mikä rooli sillä pitäisi olla ja miten sitä on ajateltu kehittää eteenpäin. Eli nyt mennään tämä koko iltapäiväsessio niin kuin ikään kuin korkeakoulupuheenvuorojen kautta niin kuin lähemmäksi, yhä lähemmäksi sitä autonomia-aluetta, missä korkeakoulut itse tekevät ne päätöksensä niin kuin valintojen kehittämiseksi. Tällä johdannolla ja tuon ohjelman aukiluulla, niin kuin varmaan se riittää tämän seminaarin avaukseksi, ja sitten varmaan voimme mennä niin kuin ohjelman mukaisesti eteenpäin ja ottaa tämän aamupäivän session keskeisen teeman käsittelyyn, ja se ensimmäinen sessiohan lytkeytyi tähän sähköisen hakujärjestelmän kehittämishankkeeseen ja sen yhteydessä opintopolku.fi-sivuston kehittämiseen. Eli on paitsi se sähköinen valintamaailma, niin opintopolku.fi on enemmänkin kuin se valintanäkymä ja valintamaailma, ja se kokonaisuus kaiken kaikkiaan kokonaisuutena on hyvin merkittävää, ja meillä siitä alustavat opetusneuvos Ritva Sammalkivi ja erityisasiantuntija Joni Penkari opetushallituksesta. Olkaa hyvä.